Hei kaikille! Tällä videolla kerrotaan haittaeläinhankkeen tuloksista. Haittaeläinhanke on Ruokaviraston ja Luonnonvarakeskuksen yhteishanke, jonka tarkoituksena on ollut selvittää jyrsijöiden roolia zoonoottisten taudinaiheuttajien leviämisessä maatilaympäristössä. Minun nimeni on Heidi Rosso ja tässä ovat kollegani Leena Seppä-Lassila. Hei! Ja Marja Simola. Hei! Hankkeen tavoitteena on kerätyn tutkimustiedon avulla torjua haittaeläinten levittämien bakteerien uhkaa ennen kuin ne leviävät tuotantoeläimiin, elintarvikkeisiin ja ihmisiin. Hankkeen yhdessä osiossa käytännössä pyydystettiin haittaeläimiä, jyrsijöitä ja muita pikkunisäkkäitä maatilaympäristöstä ja tutkittiin, esiintyykö niiden suolistossa ihmiselle tautia aiheuttavia bakteereita. Lisäksi selvitettiin, näkyvätkö tilojen haittaeläintorjuntatoimet haittaeläinten määrässä. Tutkimuksissa käytetyt menetelmät ja tulokset on tarkemmin kuvattu hankkeen loppuraportissa, joka julkaistaan alkuvuodesta 2021. Hanke toteutettiin, koska tunnetusti jyrsijät, linnut ja hyönteiset kantavat useita zoonoottisia taudin aiheuttajia, joista osan tiedetään tartuttavan myös tuotantoeläimiä. Kuitenkaan ei täysin tiedetty, kuinka suuren tartuntapaineen ne aiheuttavat tilan kotieläimille ja miten tuo paine vaihtelee alueellisesti tai ajallisesti. Yksittäisiä havaintoja eri haittaeläimistä ja eri bakteereista on julkaistu, mutta taudin aiheuttajien esiintyvyyttä maatilaympäristön haittaeläimissä ei ole aiemmin arvioitu kokonaisvaltaisesti Suomessa. Maatilaympäristön kartoittamista varten tutkimukseen tarvittiin vapaaehtoisia tiloja. Tilat valittiin satunnaisesti ja rekrytoitiin yhteistyössä teurastamojen kanssa. Mukaan pyydettiin tiloja eri puolilta Länsi- ja Etelä-Suomea. Kuvassa näet tilojen sijoittumisen maakunnittain. Tiloja pyrittiin saamaan mukaan eri maantieteellisiltä alueilta, jotta voidaan huomioida jyrsijöiden esiintymisvaihtelut eri maantieteellisillä alueilla. Yhteensä tutkimukseen osallistui 20 sikatilaa ja 18 nautojen loppukasvatukseen keskittyvää tilaa. Maatilojen lisäksi jyrsijöitä pyydystettiin myös luonnonvaraisista ympäristöistä vähintään 10 kilometrin päästä maatiloista ja muusta ihmisasutuksesta. Saadut eläimet tutkittiin samalla tavalla kuin maatiloilta pyydystetyt pikkunisäkkäät. Vertaamalla kontrollipyyntien tuloksia maatilojen pyyntiin voidaan arvioida, onko maatilojen pikkunisäkkäillä suurempi todennäköisyys kantaa zoonoottisia bakteereita. Tilat vastasivat kyselyyn, jossa selvitettiin tilojen tautisuojauskäytänteitä sekä haittaeläintorjuntaa ja haittaeläinten esiintymiseen vaikuttavia tekijöitä. Tiloilla pyydystettiin jyrsijöitä ja muita pikkunisäkkäitä kahden yön ajan, minkä jälkeen niiden suolistosta tutkittiin zoonoottisten bakteerien esiintyminen. Maatiloilta Luonnonvarakeskus pyydysti pikkunisäkkäitä syksyinä 2017 ja 2018 ajankohtana, jolloin eläimet hakeutuvat ravintoa ja suojaa etsiessään lähemmäs piharakennuksia. Kontrollikohteiden pyynnit toteutettiin alkusyksystä 2018. Saalismäärät. Hankkeessa pyydystettiin yhteensä 1200 pikkunisäkästä, vuonna 2017 noin 400 eläintä ja vuonna 2018 noin 800 eläintä. Vuonna 2018 kannat olivat suurentuneet, mikä näkyi etenkin metsähiirien ja myyrien runsastumisena. Noin 40% kaikista saaliseläimistä oli metsähiiriä, mutta saaliiksi saatiin runsaasti myös metsämyyriä ja kotihiiriä. Rottia jäi saaliiksi vain 29 yksilöä, vaikka havaintojen perusteella niitä oli liikkunut huomattavasti enemmän maatilojen pihapiireissä. Pyyntimäärä oli vähäinen ehkä siksi, että rotat ovat luonnostaan epäluuloisia uusia asioita kohtaan. Kuvasta näemme, että vuoden 2017 keskimääräiset saalismäärät tiloilla olivat selkeästi pienemmät kuin vuonna 2018. Lisäksi vuonna 2017 sika- ja nautatilojen välillä ei ollut merkittävää eroa saalismäärissä. Vuonna 2018 myyrämäärät olivat lisääntyneet koko Suomessa. Tutkimukseen osallistuneilla tiloilla tämä näkyi myös lisääntyneinä saalismäärinä. Lisäksi vuonna 2018 sikatiloilla saatiin jostain syystä keskimäärin huomattavasti paljon enemmän saalista kuin nautatiloilla. Noin 65% kaikesta saaliista pyydystettiin sikatilojen liepeiltä. Kumpanakin vuonna oli yksi tila, jolta ei saatu yhtään pikkunisäkkäitä pyydyksiin, mutta kaikilta tiloilta saatiin jompana kumpana vuonna saalista.
Kaukana maatiloista toteutettujen kontrollipyyntien saalis poikkesi huomattavasti maatilojen liepeiltä saadusta pikkunisäkäs-saaliista. Kun maatilojen yleisin saalislaji oli metsähiiri, kontrollialueella niitä oli selvästi vähemmän. Vaikka pyyntimäärä kontrollikohteissa on pienempi kuin maatiloilla, yhteensä 123 yksilöä, huomataan, että maatilojen liepeillä melko yleisiä kotihiiriä ei saatu saaliiksi kontrollialueelta lainkaan. Tulos on yhdenmukainen pikkujyrsijöiden ekologian tuntemuksen kanssa. Metsä ja erityisesti kotihiiret ovat vahvemmin ihmisläheisiä lajeja kuin myyrät. Laboratoriotutkimukset. Haittaeläinten suolet ja niiden sisältö tutkittiin seuraavien tautia aiheuttavien bakteereiden varalta. Salmonella, toksinen E. coli eli stek-bakteeri, kampylobakteeri ja jersiniabakteeri. Koska yksittäisen jyrsijän ja päästäisen suolisto on pieni, saman haittaeläinlajin samalta maatilalta pyydystettyjen yksilöiden suolipaketit yhdistettiin yhdeksi näytteeksi ennen viljelyn aloittamista. Näin 1200 pikkunisäkkäästä saatiin tutkittavien näytteiden yhteismääräksi 609 kappaletta. Yhdestä kolmasosasta näytteistä todettiin vähintään yksi tutkituista tautia aiheuttavista bakteerilajeista. Jokaisella tilalla, joiden pihapiiristä saatiin saaliiksi pikkunisäkkäitä, oli ainakin yhdessä näytteessä jokin tutkituista tautia aiheuttavista bakteereista. Salmonella todettiin 4 tilan pihapiireistä pyydystetyistä päästäisistä. Löydöksiä oli sikatiloilla ja nautatiloilla, jotka sijaitsivat maantieteellisesti hyvin kaukana toisistaan. Tarkemman bakteerin tyypittämisen perusteella päästäisistä löydetty salmonella oli tyyppiä, jota ei ole ennen tavattu rehuissa tai tuotantoeläimissä Suomessa. Salmonellan tavoin myöskään stek-bakteeri ei ollut kovin yleinen löydös haittaeläimissä. Bakteeri havaittiin 6 tilan pihapiirien haittaeläimistä. Tilat olivat sekä sika- että nautatiloja ja sijaitsivat maantieteellisesti kaukana toisistaan. Jersiniabakteereita havaittiin 20 maatilan pihapiirien haittaeläimistä. Suurin osa bakteereista oli tyypiltään sellaisia, joita on myös aikaisemmissa tutkimuksissa todettu piennisäkkäiden suolistosta. Tarkemman tutkimuksen perusteella jersiniabakteerit eivät olleet samanlaisia kuin elintarvikkeista on havaittu esimerkiksi elintarvikevälitteisten epidemioiden selvityksissä. Yleisin bakteerilöydös pikkunisäkkäiden suolistosta oli kampylobakteeri, joka havaittiin 184 näytteessä. Tämä on noin 30% kaikista 609 näytteestä. Kampylobakteereita tutkittiin tarkemmin tyypittämällä. Tyypityksen perusteella suuri osa kampylobakteereista oli hyvin erilaisia kuin naudoista, sioista ja ihmisistä aikaisemmissa tutkimuksissa löydetyt kampylobakteerit. Kaukana maatiloista sijaitsevissa kontrollikohteissa pyydystetyt pikkunisäkkäät tutkittiin tautia aiheuttavien bakteereiden osalta samalla tavalla kuin maatilojen liepeiltä pyydystetyt pikkunisäkkäät. Kontrollikohteista pyydystetyistä päästäisistä osoitettiin samanlainen salmonella-tyyppi kuin maatilojen liepeillä pyydystetyistä päästäisistä. Kampylobakteeri osoitettiin vain yhdestä näytteestä, stek- ja jersinia-löydöksiä ei ollut ollenkaan. Kesällä 2018 tutkittiin tautia aiheuttavien bakteereiden esiintymistä linnuissa ja hyönteisissä, jotka myös lasketaan haittaeläimiin. Luonnonvarakeskus pyydysti hyönteiset kärpäspapereilla ja ne yhdistettiin 9 näytteeksi per tila. Linnun ulosteita kerättiin muovisille alustoille samoin 9 näytteeksi tilaa kohden. Kuuma kesä hankaloitti bakteereiden selviytymistä näytteissä, mistä johtuen löydökset olivat melko vähäisiä. Stek-bakteeri kuitenkin havaittiin jopa 12 maatilan hyönteisnäytteistä. 1 tilan pihapiiristä kerätyistä hyönteisistä havaittiin salmonella tyyffimurion bakteeri, joka aika ajoin havaitaan tuotantoeläimistä myös Suomessa. Yhteenvetona bakteerilöydöksistä voidaan todeta, että haittaeläimet kantavat suolistossaan melko runsaasti tautia aiheuttavia bakteereita. Kuitenkin suuri osa näistä bakteereista on tyypityksen perusteella erilaisia kuin tuotantoeläimistä ja ihmispotilaista havaitut taudinaiheuttajat. Haittaeläimet eivät siten todennäköisesti ole tautia aiheuttavien bakteereiden alkuperäinen lähde tuotantoeläimille. Ne voivat kuitenkin toimia kantajina ja välittäjinä myös tuotantoeläinten taudinaiheuttajille ja tuoda näitä taudinaiheuttajia takaisin tuotantotilan rakennusten sisälle esimerkiksi salmonella-saneerauksen jälkeen.
Taudin aiheuttajien vastustuskyky eli resistenssi antibiooteille on maailmalla ja Suomessa kasvava huolenaihe. Hankkeessa pyydystettyjen haittaeläinten kantamien E. coli, salmonella ja kampylobakteereiden resistenssiä tutkittiin tilanteen kartoittamiseksi. Antibiooteille vastustuskykyisiä bakteereita löytyi onneksi vain vähän. Tiloilla esiintyvistä haittaeläimistä eristetyistä E. coli-bakteereista vain 1%, eli 2 bakteerikantaa 199 tutkitusta, oli moniresistentti, eli vastustuskykyinen 3 tai useammalle antibioottiryhmälle. Salmonelloilla ja kampylobakteereilla ei esiintynyt merkittävää resistenssiä. Tilojen tautisuojausta selvitettiin kyselykaavakkeen avulla. Kyselykaavake täytettiin tilakäynnin yhteydessä, jolloin saatiin yksiselitteisempi kuva tilan toiminnasta. Kyselyssä selvitettiin erityisesti haittaeläintorjuntaan ja haittaeläinten esiintymiseen mahdollisesti vaikuttavia tekijöitä, joista seuraavaksi. Tuotantomuotojen erilaisuudesta johtuen nauta- ja sikatilojen välillä luonnollisesti löytyy eroja myös haittaeläintorjunnan osalta. Siat kasvatetaan sisätiloissa, kun taas suurin osa tutkimukseen osallistuneista nautatiloista kasvatti naudat kylmäpihatossa. Kyselyn perusteella sikatiloilla rehut ja eläintilat ovat keskimäärin useammalla tilalla suojattu kuin nautatilalla. Eläintilan ilmanottoaukot on suojattu, avoimia väkirehuvarastoja on vähemmän ja ylipäätään tuottajista useampi arvioi, että haittaeläinten pääsy eläin- ja rehutiloihin on estetty. Hyvin harvalla tilalla oli paperille tehtyä haittaeläinten torjuntasuunnitelmaa. Kissojen lisäksi haittaeläinten esiintymistä yritettiin aktiivisesti hillitä pääosin syöteillä, joita käytettiin joko jatkuvasti tai tarvittaessa. Jatkuvasti käytettäviä syöttejä vaihdettiin uusiin 1-4 kuukauden välein. Syöttien jaksottainen käyttö painottui jossain määrin syksyyn ja talveen. Tilakäynneillä tarkasteltiin tilan pihapiiriä. Pihapiirit luokiteltiin sen mukaan, oliko niiden pääasiallinen pintamateriaali soraa, asfalttia vai oliko pihapiiriin tehty vain kulkuväylät työkoneille ja ihmisille. Tulosten perusteella huomattavasti enemmän pikkunisäkkäitä pyydystettiin niiltä tiloilta, joilla pihapiiri oli kokonaan tai osittain vailla soraa tai asfalttia. Pihapiirissä olevan heinikon, nurmikon tai muun kasvillisuuden pituudella ei tässä tutkimuksessa todettu yhteyksiä saalismääriin. Tilan eläinlajilla, eläinmäärällä, haittaeläinten kulun estämisellä rehuja eläintiloihin, tuottajan havaitsemien haittaeläinten määrällä kesällä tai tuottajan koulutustasolla ei ollut tilastollisesti merkitseviä yhteyksiä saalismäärään. Tilalla olevien kissojen määrä oli negatiivisesti yhteydessä tilan saalismääriin, eli mitä enemmän tilalla oli kissoja, sitä vähemmän sieltä pyydystettiin pikkunisäkkäitä. On kuitenkin syytä muistaa, että muun tautisuojauksen ylläpidon vuoksi edes haittaeläimiä pyydystävä kissa ei saisi päästä tilan rehu- tai eläintiloihin. Tässä tutkimushankkeessa maatiloilta pyydystetyistä pikkunisäkkäistä löydettiin useita eri bakteerilajeja, jotka voivat aiheuttaa tauteja ihmisille. Erityisen yleisiä olivat kampylobakteerit ja jersiniabakteerit, mutta myös salmonellaa ja toksista E. coli-bakteeria todettiin satunnaisesti. Kun maatilalla rajoitetaan haittaeläinten määrää, on pienempi riski, että eläimille syötettävään rehuun päätyy haitallisia bakteereja. Panosta siis jyrsijöiden torjuntaan ennaltaehkäisevästi, pidä piha siistinä. Jos pihalla on kasvillisuutta, pidä se lyhyenä. Asfaltti ja sora vähentävät jyrsijöiden esiintymistä. Pihalta kannattaa poistaa myös mahdolliset ruoan ja juoman lähteet, eli siistiä tai estää rehujäämät ja estää lätäköiden muodostuminen. Jos haittaeläimiä esiintyy, tee torjuntaa suunnitelmallisesti. Paperille kirjattuna aikatauluja, toteutusta ja toimivuutta on helpompi seurata. Noudata käyttöohjeita ja harkintaa myrkkyjen käytössä. Myrkytyksillä ja loukuttamisella ei saada pysyvästi vähennettyä tilan haittaeläinmäärää, mikäli elinolot ovat muuten jyrsijöille suotuisat, eli muista huolehtia myös pihapiirin siisteydestä. Kiitos kaikille mielenkiinnosta ja erityisen suuri kiitos kaikille tutkimukseen osallistuneille tiloille. Heippa!